Jurva on kautta aikaan ollut perinteinen maatalouspitäjä, jonne tarinan mukaan oli aikoinaan keskittynyt jopa satoja pieniä verstaita, joissa maataloustöiden ohessa valmistettiin huonekaluja. Eino Jaakko ja Martta Hiipakka muuttivat Teuvalta Jurvaan ja perustivat sekatavarakauppaa E.J. Hiipakan vuonna 1951. Elettiin sodan jälkeisen voimakkaan kehityksen ja teollistumisen aikakautta. Niinpä Hiipakan sekatavarakauppa otti nopeasti valikoimaansa päivittäisten perustarvikkeiden lisäksi huonekalumateriaalia, kuten vaneria, liimaa, lakkaa ja verhoilutarvikkeita. 60- ja 70-luvun taitteessa osti Hiipakka Hollannista edistyksellisen kuviopinnoituskoneen, jolla valmistettiin kuvioitua tekonahkaa massatuotantona ajan trendin huonekaluihin. Nykyään kyseinen kuvionahka on retroarvossa. Vuosien mittavat investoinnit tuotantotekniikkaan mahdollistavat tehokkaan ja tarkan valmistusprosessin. Hiipakan tuotteet ovat hinnaltaan kilpailukykyisiä ja saatavissa lyhyellä toimitusajalla. Hiipakka on keskittynyt valmistamaan moderneja nykyaikaisia kalusteita sekä tarvikkeita teollisuuden moninaisiin tarpeisiin. Hiipakan kaksi kivijalkaa ovat teollisuusmyynti ja huonekaluvalmistus. Teollisuustuotteisiin kuuluvat kalustelevyt, helatuotteet, pintakäsittelytuotteet, komponenttien jatkojalostus sekä projekteihin liittyvät erikoistuotteet. Huonekalumallistoon kuuluvat kodinkalusteet, lipastot, tasot, komerot, olohuoneisiin, makuuhuoneisiin ja kylpyhuoneisiin. Skandinavian markkinat, erityisesti Suomi, Ruotsi ja Norja, ovat Hiipakan keskeisin toiminta-alue. Vaikka pitkät ja tyytyväiset asiakassuhteet ovat aina olleet keskeisiä Hiipakalle, on yhtä tärkeäksi koettu kestävät ja onnistuneet työsuhteet. Yrityksen henkilöstövaihtuvuus onkin marginaalista. Me-henki ja vastuullisuus on ollut Hiipakan toimintametodi jo historian alkumetreiltä ja jatkuu tästä päivästä tulevaan. Kyllä Hiipakka tulee olemaan pohjalainen ja suomalainen yritys. Että meillä on toiminta tällä hetkellä ainoastaan Jurvassa ja täällä se tulee olemaan myös jatkossa. Ja kyllä se pohjalaisuus, sellainen jämptiys ja luotettavuus on se meidän voimavara ja toimitaan niin kuin luvataan, niin se on se meidän motto, että sillä mennään.